Terve kaikki! Tervetuloa mun kanavalle ja tervetuloa uudelle videolle. Vähän erilainen video nyt tähän välineen yhtäkkiä. Niin kuin moni teistä, jotka on mua pitempään seurannut tätä mun kanavaa, niin tiedätte, että mulla on ollut aika raskaat pari vuotta. Mä oon ollut raskaana ja raskauden aikana mulla todettiin kilpirauhasen liikatoiminta. Ja sitten oli tietenkin synnytys ja sitten oli se kilpirauhasen poisto ja sitten multa piti siitä vähän muutaman kuukauden päästä poistaa vielä sappirakkoja. Mulla on ollut paljon päivystyskäyntejä, paljon lääkärikäyntejä, pari leikkausta ja jotenkin mulla on tosi ehkä niinku konkretisoitunut se, että kuinka tärkeää se oma terveys on ja se oma hyvinvointi. Ja mä oon aikaisemmin kertonut videolla, että mä oon niinku tässä vauva-arjessa ja lapsi-arjessa, niin oon välillä tosi huonosti pitänyt itsestäni huolta. Mä haluankin nyt kertoa teille 5 tapaa, joilla mä oon alkanut pitämään omasta hyvinvoinnista huolta ja millä tavalla mä oon saanut niin tehtyä itseni niin sanotusti onnellisemmaksi ja tyytyväisemmäksi elämään. Mä oon tässä pikkuhiljaa paljon miettinyt, että mitkä olisi sellaisia asioita, jotka tekis mut onnellisemmaksi ja miten mä saisin piettyä itsestäni hyvää huolta niin, että mulla olisi sitten voimavaroja antaa kaikille muille, niin kuin Sofialle ja Samille ja ystäville ja perheelle, ja olisi sitten myös voimavaroja käydä töissä ja muutenkin niin kuin jaksaa arjessa paremmin. Ja yksi suurin asia, mitä mä oon tehnyt, mikä on niin itsestään selvää, että mulla ihan hävettää, mutta on säännöllinen ruokarytmi. Ja nyt mä voin heti tässä sanoa, että mä oon unohtanut syödä aamupalan, mutta mulla on kuitenkin, mä oon alkanut mahdollisimman hyvin pitämään huolta siitä, että mä söisin muutaman tunnin välein. Silloin kun mä olin Sofian kanssa kotona, niin Sofia on syönyt aamupalan 7:30 aikaa, sitten 11 aikaan lounaan, sitten 2:30 välipala, sitten päivällinen ja sitten iltapala. Ja mä oon pyrkinyt siihen, että mä söisin 4-5 kertaa Sofian kanssa yhtä aikaa päivän aikana. Ja nyt kun mä oon ollut töissä, niin mä oon yrittänyt pitää siitä kiinni. Ja mä en voi uskoa, kuinka ison merkityksen se on tehnyt. Mä vielä lisään tähän sen verran, että siihen ruokarytmiin mä oon pyrkinyt jokaisella lounalla ja päivällisellä ja sitten muutenkin lisäämään mahdollisimman paljon kasviksia. Mä oon yrittänyt siitä pitää tosi paljon huolta. Nyt mä en sano, etteikö mä napostelis, koska välillä mun iltapala on ollut sipsipussi. Mutta mä oon pyrkinyt siihen, että se ruokarytmi olisi sellainen tasainen ja että sieltä se energia tulisi mahdollisimman tasaisesti päiväaikaa. Ja mä oon huomannut tosi ison muutoksen niin kuin siinä, miten jaksaa päivällä. Ja mä oon ollut kyllä siitä tosi iloinen, että se on niinkin paljon vaikuttanut, vaikka se on, tiedättekö, se on niin yksinkertainen juttu, koska kaikkihan meidän pitäisi syödä säännöllisesti. Mutta varsinkin kun ollaan oltu ennen kuin oli Sofia, niin se oli niin helppoa olla, että no en mä nyt jaksa ja en mä. Ja mä syö sitten myöhemmin. Ja sitten ne aina ne ruokailuvälit piteeni ja tuli semmoista huonoa oloa ja sellaista, että oli angry ja hangry ja tiedätkö näin. Niin olen pitänyt säännöllisestä ruokarytmistä kiinni. Välillä hyvin, välillä vähän huonosti, mutta olen pyrkinyt siihen. Toinen asia, mistä mä oon ollut, varsinkin nyt kun mä oon ollut töissä, niin mä oon ollut tosi tarkka siitä, että kun mä tuun kotia, niin mä en käytä puhelinta. Ja se on tosi paljon, toki kun mä oon ollut muutenkin Sofian kanssa kotona, niin en oo käyttänyt puhelinta. Mutta mä oon jotenkin niinku ottanut sen oikein sellaiseksi, että kun mä astun kotoon niinku tuosta ovesta sisään, silloin kun mä oon tullut töistä, niin puhelin jää laukkuun tai jonnekin pöydälle. Ja mä saatan välillä käydä katsoa, että onko tullut mitään viestiä. Mutta mä en pidä sitä mukana, mä en pidä sitä kädessä, mä en pidä sitä lähellä. Ja
mun mielestä se on ollut tosi hyvää, koska sitä niin herkästi ottaa sen taskusta ja mäpä tarkistan tämän, mäpä katon tämän. Ja sitten huomaa, että se aika on kulunut siihen, eikä sitten oikeasti esimerkiksi Sofiaan tai asioihin, jotka on oikeasti niin kuin tärkeitä. Niin suosittelen, että yritätte somettaa mahdollisimman vähän ja käytätte tota puhelinta no vähän, koska se on varmaan oikeasti se semmonen, joka tosi paljon, jos käyttää paljon sosiaalista mediaa ja paljon, tiettekö, niinku scrollaa, niin väistämättäkin sitä niinku ajattelee, että miksi mä en oo tuommoinen, miksi mulla ei oo tuota, miksi mulla ei oo tätä. Ja se on kuitenkin, niinku kaikki tiedetään, niin se on se jokaisen Instagram ja TikTok ja näin, niin on se elämän highlight reel, että se ei ole sitä todellisuutta. No vaan pieniä lyhyitä hetkiä jonkun toisen ihmisen elämästä, niin se ei ole niinku se todellisuus. Niin suosittelen, että käyttää aikansa siihen omaan todellisuuteen. Ja olen ainakin itse huomannut, että olen paljon iloisempi ja onnellisempi, kun mä oikeasti keskityn omaan elämään ja omaan tähän lähipiiriin, enkä siihen somettamiseen. Kolmas tapa, jolla mä oon pyrkinyt parantamaan omaa hyvinvointia, on semmonen, että tää varmaan kuulostaa vähän hassulle, mutta mä pyrin muistuttaa itseäni tosi usein, että muista elää hetkessä. Mä oon semmonen, tiettäkö, vatvoja. Mä niin kauheasti ajattelin, että jos mä olisin tehnyt näin, entä jos? Ja sitten mä saatan työpäivääkin käydä vähän läpi, että teinkö mä oikein, muistinko mä jotakin, mitä piti tehdä, minkälainen huominen oli. Niin mä oon tosi paljon, erityisesti kun mä oon ollut töissä ja sitä aikaa Sofian kanssa on niin vähän, niin yrittänyt muistuttaa itseäni koko ajan, että muista elää tässä hetkessä. Että tämä hetki on se ainoa hetki, joka sulla on, koska huomista ei ole olemassakaan. Ja se, mitä aikaisemmin päivällä tai edellisellä viikolla on tapahtunut, sillä nyt ei ole enää mitään merkitystä. Että yritä muistaa olla niinku tässä ja nyt. Neljäs asia, jolla mä oon pyrkinyt parantaa omaa hyvinvointia, on semmonen, että mä oon opetellut. Mä oon kirjoittanut tän englanniksi mun muistiinpanoihin, eli mä oon kirjoittanut, että protect my energy. Eli mä pyrin suojaamaan omaa energiaa, omia vipoja, jos ymmärrätte, mitä mä tarkoitan. Mä yritän selittää teille. Mä ajattelen tosi paljon sillä tavalla, että kaikki mitä me luetaan, mitä me nähdään, mitä me puhutaan, niin ne vaikuttaa tietenkin meihin, se on ihan itsestään selvää. Että jos sä luet pahoja asioita tai puhut pahoja asioita, huonoja asioita, niin sit sä vähän niinku oot tietyllä tavalla ne asiat. Ja mä oon huomannut tosi paljon sen, että mä rakastan reality-tvtä. Mä rakastan sitä yli kaiken, mutta mä oon alkanut huomaamaan, mä oon nytten kattonut sitä Selling Sunsetia ja Selling OC:ta. Ja niissähän yleensä se draama on, että joku sanoi jotakin ja joku oli jossakin ja sitten oli jotakin ja niin. Niin mä oon alkanut huomaamaan, että mä en taho jaksaa enää kuunnella sitä. Enkä mä taho, niin kun, mulla ei kiinnosta enää keskittyä siihen. Ja mulla on tosi niin kuin vähälle jäänyt semmoset sarjat nykypäivänä, no Sofian takia muutenkin, mutta mä en jaksa niin kuin kuunnella enää välttämättä ees sitä kauheeta. Se tuntuu niin turhanpäiväiseltä, mitä joku sanoo. Sillä ei ole mitään merkitystä, mitä joku on sanonut. Ei mitään. Ja tää on varmasti monen mielestä tosi outo juttu, mutta mä en lue kauheasti uutisia. Mä pyrin pitämään itseni kartalla tärkeistä asioista, mutta mä en niinku aktiivisesti lue koko ajan uutisia. Niinku aikaisemmin musta tuntui, että sitä koko ajan oli joku Iltalehti tai MTV-uutiset tai Ampparit tai joku tämmönen, mistä pystyy lukemaan uutisia. Varsinkin kun nykymaailman meno on
aika hurjaa, niin mä oon sellainen ihminen, että jos mä luen tosi paljon kaikkia niinku huonoja asioita, enkä mä nyt sano, että pitää niinku shield yourself niinku totuudelta ja siltä, mitä maailmassa oikeasti tällä hetkellä tapahtuu, mutta mä sanon, että siihen, koska mä oon semmonen, että jos mä niinku luen tosi paljon uutisia ja siellä puhutaan tosi kamalista asioista, mitä tälläkin hetkellä tapahtuu, niin mä todella nopeasti menen semmoiseen negatiiviseen kierteeseen ja mulla tulee semmoinen olo, että niinku mitä merkitystä millään on. Että ei sillä ole mitään väliä millään tässä maailmassa, että maailma on pahaa. Enkä mä halua kasvattaa mun lasta sillä tavalla, että mä ajattelen, että maailma on paha. Maailmassa tapahtuu paljon pahoja asioita, mutta mä haluan kuitenkin keskittää omaa energian niihin hyviin asioihin. Niin sitä mä tarkoitan sillä, että yrittää suojella sitä omaa energiaa, että yrittää ajatella ja lukea semmosia asioita, jotka tuo kuitenkin itselle sitä iloa ja onnea ja tyytyväisyyttä ja semmoista hyvää mieltä. Jos hoksaatte, mitä mä tarkoitan. Sitten viimeinen asia, millä mä oon pyrkinyt parantaa omaa hyvinvointia, on asettamalla tiettyjä rajoja. Ja aina rajojen asettaminen ei onnistu, mutta mä itse ajattelen ja oon niinku opetellut siihen, että jos mä iteltäni haluan jotakin, niin mun täytyy silloin asettaa itselle tietynlaisia rajoja, että mä saavutan sen. Ja mun täytyy myös kunnioittaa niitä omia rajoja, mitä mä oon itselle asettanut. Mitä mä tällä tarkoitan, niin on ihan siis vaan sellaisia asioita, että mä menen iltaisin viimeistään 10:00 nukkumaan. Se on mun semmonen 10:00. Mä oon sängyssä, mä oon valmiina nukkumaan, mulla on silmät kiinni ja mä nukun. Toki nyt poikkeuksia saattaa joskus olla, mutta se on semmonen asia, mitä mä pyrin kunnioittaa, että mä saan tarpeeksi untaa, koska uni on hirveän tärkeää. Se on ihan selvä juttu. No sitten toinen semmonen raja, minkä mä oon asettanut, no just esimerkiksi se, että mä en käytä puhelinta paljon kotona. Mutta mitä mä aikoin sanoa, niin on sellainen, että kun mä tuun kotiin, niin työasiat ei kuulu tänne kotiin. Mä saatan joskus vähän jotakin kertoa, että joo, oli hyvä päivä, oli tosi mukavia asiakkaita. Oli mukava jutella työkavereiden kanssa tämmöisistä asioista. Mutta mä en niinku ala vatvomaan niitä asioita täällä töissä, täällä kotona. Enkä mä ala niinku miettimään kauheasti. Tai mä pyrin siihen, että mä en mieti niitä työasioita kotona. Että jos joku juttu on jäänyt tekemättä, niin mä sanon itselle, että mä teen sen huomenna töissä. Ja se on sillä siisti, mä en sitä sen enempää ajattele. No, nämä oli ne mun viisi asiaa, jotka joilla tavalla mä oon niinku pyrkinyt parantaa omaa hyvinvointia ja enemmän ehkä semmoista niinku henkistä hyvinvointia, paitsi ehkä nyt se ruokailu on niinku fyysinen, mutta on sekin henkinen. Ja semmoista omaa henkistä hyvinvointia ja en tiedä, tuleeko tällä videolla ilmi sitä, että mä oon semmonen aika niinku pohdiskeleva ja mä mielelläni käytän aikaa siihen, että mä pyrin parantamaan omaa arkea ja pyrin niinku saamaan itselleni parempaa oloa tietyssä määrin. Minä toivon, että olette tykänneet tästä videosta. Toivon, että tähän videon sanoma tuli selväksi. Mä en tiedä, miten musta tuntuu, että tämä meni nyt ihan jotenkin hassusti, mutta mä toivon, että ootte saanut tästä jotakin irti ja toivon, että tää on ollut teille mukava video. Mä lähden porkkanakeiton tekoon. Porkkanasosekkeiton tekoon. Ja Sami ja Sofia on lähtenyt käymään kaupassa, niin semmoista. Kiva, kun olitte täällä. Heippa!